Tervetuloa Toksikästiin. Täällä on Niko ja Rafe, Suomen toksisimmat Bitcoin maksimalistit. Me kerrotaan teille meidän omia mielipiteitä. Älkää ihmeessä kuunnelko pelkästään meitä. Please, tehkää myös oma tutkimustyö. Tämä matka on pitkään vaikea, mutta te ette ole yksin. Meidän tehtävänä on tuoda teille informaatiota, jotta voitte tehdä parempia päätöksiä ihan itse. Nauttikaa ohjelmasta. Tässä Toksikästin erikoisjaksossa Suomen toksisimman maksimalistiduon teknisempi puoli, eli Rafe, kertoo teille Bitcoinin perusteet ja osuvasti siinä samalla summaa Saifedi ja Namuksen Bitcoin-standardikirjan ajatuksen erittäin ansiokkaasti. Ole hyvä, Rafe. Mutta jotta me voitaisiin ymmärtää, että mitä Bitcoin on, niin meidän pitää ensin ymmärtää, mitä raha on ja vähän tietää sen historiasta. Mitä raha on? Kaikessa yksinkertaisuudessaan raha on arvoa, ja raha on ihmiskunnan historian aikana muuttanut muotoa useampaan otteeseen, simpukoista oravan nahkoihin ja kullasta sit paperinpaloihin, missä on edesmenneiden vanhojen setien ja tätien kuvia. Jotta raha toimisi, sillä pitää olla tiettyjä tärkeitä ominaisuuksia, kuten muun muassa sen pitää pystyä säilyttämään arvonsa, olla helposti jaettavissa pienempiin osiin ja olla hankalasti väärennettävää. Perinteisesti raha on ollut fyysinen objekti, mutta nykyään 92% kaikesta liikkeellä olevasta rahasta on digitaalista, ja se perustuu keskitettyjen tahojen tietokantoihin ja luottamukseen. No miten näin pääsi käymään? Kulta on jo pitkään toiminut arvonsäilyttäjänä ja rahana, mutta siinä on myös huonot puolet. Se on tosi painavaa, siitä on hankala lohkaista pieniä palasia, ja sitä on aika hankala verifioida ilman kunnollisia työkaluja. Tähän sitten pankkiirit aikanaan tarjosi ratkaisuksi palvelua, missä he lupaavat säilyttää asiakkaiden kullat ja antaa vastineeksi sertifikaatteja, eli seteleitä, jotka vastaa sitten tämän talletetun kullan arvoa. Ne setelit oli huomattavasti kevyempiä, ja niillä on helpompi maksaa pieniä ostoksia. Ja halutessasi sä pystyit aina käydä vaihtamassa sen saman määrän seteleitä sitten takaisin kullaksi, eli oikeaksi rahaksi. Monen pienen virheen ja huonon päätöksen seurauksena me päädyttiin tilanteeseen, jossa ihmisille ilmoitettiin, että seteleitä ei sitten enää voikaan vaihtaa takaisin kullaksi, ja että niiden arvon takaa tästä lähtien valtio. Tämän johdosta pankit sai oikeuden printata uutta rahaa ilman takeita tai vastaavaa varallisuutta kultana. Ja tämmöistä rahaa siis kutsutaan fiat-rahaksi. Ja näin fyysinen raha oikeastaan muuttui luottamukseen perustuvaksi rahaksi. Okei, Rafe, tämä saattaa vaatia pientä selventämistä. Eli tämmöinen pieni esimerkki. Jos minä, Niko ja Aleksi oltaisiin nyt vaikka omassa mini-ekonomiikassa, ja jokainen meistä omistaisi 10 kolikkoa, eli yhteensä taloudessa olisi 30 kolikkoa, ja meistä jokainen omaisi noin 33,3% kaikesta arvosta. Jos jokaiselle meille luodaan 10 kolikkoa lisää, niin siinä taloudessa on yhteensä 60 kolikkoa, mutta meidän jokaisen ostovoima prosentuaalisesti säilyy samana. Eli sillä rahan määrällä ei ole oikeastaan mitään merkitystä, vaan sillä, että kenellä on oikeus luoda sitä lisää ja päättää, kenelle se uusi raha annetaan. Mikäli mulle annetaan oikeus painaa se 30 kolikkoa lisää, ja mä laitan kaikki ne vaan omalle tililleni, niin mulla on 40 kolikkoa, ja muilla vieläkin 10. Prosentuaalinen ostovoima meillä kaikilla on muuttunut radikaalisti. Nyt mun omaisuus vastaakin 66,7% koko talouden ostovoimasta, kun Nikon ja Aleksin enää vain 16,7 kumpanenkin, vaikka ne ei ole mitään muuta kuin vaan säästänyt. Tämä taas on just johtanut tähän nykyisin käytössä olevaan kulutusyhteiskuntaan, missä milloin rahat tuhlataan vaikka turhuuksiin enemmän kuin säästetään, koska sen rahan arvo tulee laskemaan jatkuvasti. Tämä siis tarkoittaa, että saman tuotteen ostamiseen tarvitaan ajan saatossa enemmän euroja kuin ennen. Rahan digitalisaatio. Fiat-rahan siirtymisen jälkeen digitalisaatioon siirtyminen oli helppoa. Eli annetaan vaan tietyille tahoille velvollisuus pitää kirjaa tilien saldoista ja siitä, kuka on velkaa kullekin. Nythän nämä 8% kaikesta rahasta on fyysisessä muodossa ja loput digitaalisena eri tietokannoissa. Ihan vaan maksuissakin käytetään pääasiassa kolmannen osapuolen tarjoamaa alustaa, kuten verkkopankkia, kortteja tai PayPalia. Mutta jos raha on digitaalisena tiedostoina, eikö sen voi vaan kopioida ihan niin kuin muutkin tiedostot ja saada sitä kautta lisää rahaa? Tätä ongelmaa kutsutaan nimellä double spend. Pankit käyttää tässä keskitettyä ratkaisua, eli niillä on omalla tietokoneella se tilikirja, jossa näkyy, kuka omistaa minkäkin verran ja kuka maksoi kenelle. Jokaisella pankin asiakkaalla on tili siinä kirjanpidossa, ja me siis luotetaan tässä tilanteessa pankkiin, ja pankki luottaa omaan tietokantaansa.
Tässä vuosien saatossa monet on yrittänyt luoda vaihtoehtoista rahajärjestelmää, mutta kukaan ei ollut keksinyt, miten pystyttäisiin poistamaan nämä välikädet, eli se kolmas osapuoli, ja sen tekemä verifiointi double spendin varalta. Useat yritykset päätyi siihen, että järjestelmän luoja vangittiin just syytettynä rahan väärentämisestä tai rahanpesusta ynnä muusta, tai sitten ollaan onnistuttu siirtämään nämä kyseiset kokeilut pankin tai valtion kontrollin alle, niin kuin kävi PayPalille. Kukaan ei kontrolloi bitcoinia. Se, että jollekin annetaan kontrolli rahavarannosta, tarkoittaa, että kyseisellä taholla on ihan järkyttävän suuri määrä valtaa, ja siitä yleensä koituu seuraavia ongelmia. Valta korruptoi, ja totaalinen valta korruptoi totaalisesti. Pankit pesee rahaa ja printtaa sitä itselleen tai kavereilleen, ja ne manipuloi markkinoita. Tasapuolisuuteen tai puolueettomuuteen on tosi huonot insentiivit. Voidaan halutessa pelastaa omasta mielestä tarpeeksi merkittäviä tahoja, kuten pankkeja, vaikka kansalaisten kustannuksella, niin kuin tehtiin vuonna 2008. Rahan painamisen huonoja puolia on myös se, että se heikentää olemassa olevan rahan arvoa, kuten aikaisemmin selitettiin, eli kokonaismäärää inflatoidaan. Hyvä esimerkki tästä on Venezuela, jossa uutta rahaa on painettu niin paljon, että se on lähes tulkoon täysin menettänyt arvonsa. Sen sijaan, että sitä rahaa lasketaan, sitä punnitaan, koska ihan vaan pientenkin ostosten tekemiseen tarvitaan iso kasa seteleitä. Bitcoineja tosiaan tulee olemaan olemassa maksimissaan 21 miljoonaa kappaletta, joista 18 miljoonaa on jo tällä hetkellä kierrossa. Toisin kuin eurot, jotka jakaantuu 100 osaan, eli sentteihin, Bitcoin jakaantuu 100 miljoonaan osaan, ja sitä pienintä yksikköä kutsutaan nimellä Satoshi. Bitcoinia on mahdotonta sensuroida, takavarikoida tai edes pysäyttää. Kun me talletetaan rahaa pankkiin, me käytännössä luovutaan omistusoikeudesta niihin rahoihin, mutta pankki antaa meille saman arvon edestä digitaalisia euroja niiden omassa järjestelmässä. Tämä kuitenkin tarkoittaa sitä, että korkein kontrolli ja hallintaoikeus sun tilillä oleviin rahoihin on pankilla. Ne voi sensuroida, rajata mihin, milloin tai minne sä voit lähettää ja kuinka paljon. Pankki voi ihan milloin vaan jäähdyttää sun tilin, estää sun siirrot tai kieltää sun pääsyn varoihin. Ja vaikka sä käyttäisit ihan vaan täysin käteistä, valtio voi halutessaan ilmoittaa, että kyseinen raha tai seteli ei ole enää validi tai käypää tai valtion takaamaa, romuttaessa sen rahan arvon hetkessä. Kuten kävi esimerkiksi Intiassa valtion ilmoittaessa, että isoimmat setelit ei ole enää käypää rahaa. Tämä on se tilanne, minkä kauan ollaan jouduttu elämään vuoteen 2009 saakka. Tällainen vaihtoehtoisen rahajärjestelmän luominen vaikutti ihan mahdottomalta. Jokainen kokeilu pystyttiin kieltämään tai tuhoamaan, kunnes sitten vuonna 2008 Satoshi Nakamoton nimimerkkiä käyttävä taho julkaisi yleiselle foorumille dokumentin otsikolla Bitcoin, a peer-to-peer electronic cash system. Tätä dokumenttia kutsutaan myös nimellä White Paper. Siinä kuvaillaan, kuinka digitaalinen raha nimeltä Bitcoin voisi ratkaista aikaisemmin mainitun double spend-ongelman ilman kolmatta osapuolta. Miten Bitcoin poikkeaa nykyisestä rahajärjestelmästä? Pohjimmiltaan siis Bitcoin-verkko on kaikille avoin tilikirja. Verrataan tässä vaiheessa vaikka Bitcoinin toimintaa perinteiseen järjestelmään, missä pankki itse pitää kirjaa omista ja asiakkaittensa saldoista ja siirroista. Se tilikirja ei ole kaikille avoin tai julkinen, vaan tiedot säilytetään pankin omilla tietokoneilla. Bitcoin sen sijaan on avoin ja julkinen tilikirja, jossa jokainen voi tarkastella sen historiaa ja eri tilien saldoja. Se mitä ei tiedetä on tilien omistajat. Tämä siis tarkoittaa sitä, että Bitcoin on pseudonyymi. Bitcoin on myös desentralisoitu, eli tilikirja ei ole vain yhden tahon hallussa tai kontrollissa, vaan se on jokaisen verkon käyttäjän tietokoneella omana kopiona. Tätä kopiota kutsutaan myös usein lohkoketjuksi. Ja idea siinä on, että tilikirja on hyvin vaikea muuttaa, sillä hyökkääjä joutuisi hakkeroitumaan yksittäisen tietokoneen sijaan tuhansiin tietokoneisiin samaan aikaan ympäri maailman. Lohkoketjut kans usein sekoitetaan DLT, eli Distributed Ledger-teknologiaa, jossa tilikirja myös kopioidaan useille tietokoneille, mutta se ei ole julkinen, ei ole kaikille avoin, eikä lähellekään yhtä hankala muuttaa. Bitcoinissa näitä kopioita säilyttäviä tietokoneita kutsutaan nodeiksi tai solmuiksi. Ne siis pitää yhteyttä toisiinsa ajamalla yhteensopivia Bitcoin-ohjelmistoja. Tämä on myös erittäin kriittinen osa verkon toimintaa, että nämä tietokoneet ei luota toisiinsa, vaan verifioi kaiken saamansa datan useampaan otteeseen.
Bitcoin on myös täysin digitaalinen, eli sillä ei ole mitään varsinaista fyysistä muotoa. Tilit, eli osoitteet, joita myös kutsutaan public keys, eli julkisiksi avaimiksi, on vaan koodinpätkiä, joihin sä pääset käsiksi tietämällä tiliä vastaavan salasanan, eli toisin sanoen private keyn, eli yksityisen avaimen. Mikäli hommaatte bitcoinia, muistakaa myös pitää huolta niistä teidän omista privaattiavaimista. Ja se, joka kontrolloi avaimia, kontrolloi loppujen lopuksi myös niitä bitcoinia. Joten älkää jättäkö niitä turhaan pörssin ja muiden vastuille, ellette ole valmiita kantamaan sitä riskiä. No mutta mitä tämä kaikki sitten tarkoittaa? Meillä on vihdoin olemassa vaihtoehto nykyiselle fiat-rahajärjestelmälle. Yksikään valtio tai pankki ei kontrolloi tai määrää bitcoinia. Mietitään nyt esimerkiksi vaikka internettiä. Ennen sitä informaatiota hallitsi keskitetyt tahot ja tieto tuli pääasiassa niiltä. Nykypäivänä informaatio on hajautettua, joten sitä voi hakea ja jakaa kuka vaan. Bitcoin on siis internetin rahaa. Sillä on muutamia erittäin tärkeitä ominaisuuksia, joita perinteisillä valuutoilla ei ole. Esimerkiksi se, että sä oot itse vastuussa kaikesta. Sä oot myös toisaalta vapaa tekemään varallisuudessa ihan mitä ikinä sä haluut. Bitcoinin käyttämiseen ei tarvita lupia tai mitään tunnistautumista. Nykyään on myös olemassa palveluita, joille voi ulkoistaa omien kolikoiden säilömisen, mutta siinä yleensä tulee mukana perinteisen järjestelmän riskit, kuten sensuuri, luottamusriskit ja tunnistautuminen. Siinä ei myöskään ole välikäsiä, eli varsinkin kansainvälisissä siirroissa Bitcoin on yleensä halvempi ja nopeampi tapa siirtää arvoa kuin perinteiset metodit, kuten pankkisiirrot, Western Unionit tai PayPalit. Tämä johtuu pääasiassa kolmansien osapuolien karsimisesta maksuprosessissa. Se on myös ohjelmoitavaa rahaa. Koska Bitcoin on internetin natiivi valuutta, se on suunniteltu yhteensopivaksi useisiin eri alustoihin ja käyttötarkoitukseen. Sen päälle on myös mahdollista rakentaa erilaisia automaattisesti suorittuvia ohjelmistoja, joita kutsutaan myös smart contracteiksi, eli älysopimuksiksi. Lisäksi siis Bitcoin avaa vihdoin ovet yli 2,5 miljardille ihmiselle kansainväliseen kaupankäyntiin, joihin niillä ei ole ollut aikaisemmin mahdollisuutta joko henkilötodistuksen puutteen takia, joko ne on sattunut syntymään väärään paikkaan tämän päättävän tahon mielestä, tai ihan vaan koska palveluiden kulut on ollut ihan liian korkeat. Bitcoinin käytettävyys. Bitcoinia kanssa käytetään ja hyväksytään monien isojenkin yritysten ja järjestöjen toimesta, kuten nyt esimerkiksi Microsoft, Expedia ja Wikipedia. On myös olemassa Bitcoin-laskupalveluita ja Visa- tai Mastercard-kortteja, joiden avulla Bitcoinia voi käyttää vielä useimmissa liikkeissä tai verkkokaupoissa. Bitcoinissa siis on vielä todella paljon kehiteltävää, mutta myös paljon on ehtinyt tapahtua tämän vajaan 11 vuoden olemassaolon aikana. Kaikkein tärkeintä kumminkin Bitcoinissa on nimenomaan ymmärtää tuo yleinen konsepti ja mahdolliset vaikutukset, miten se tulee muuttamaan meidän yhteiskuntaa. Ylipäätään myös se, että tiedostetaan, että on olemassa myös tämmöinen pelastusvene, johon voidaan sitten hypätä, kun mahdollisesti fiat-rahajärjestelmä kaatuu omaan mahdottomuutensa. Ja tosiaan lisää informaatiota saa esimerkiksi Telegramin ryhmästä nimeltä BTC Finland, jossa minä ja Niko aktiivisesti ollaan päivittäin keskustelemassa. Myös suosittelen katsomaan YouTubesta videoita semmoiselta henkilöltä kuin Andreas Antonopoulos. Siltä löytyy ihan käsittämättömän hyvää materiaalia. Ja myös joissain videoissa on tekstitykset suomeksi. Kiitos paljon Rafe ja kiitos kuulijat mielenkiinnostanne. Jos teille jäi, rakkaat kuulijat, kysymyksiä, suosittelen ehdottomasti olla yhteydessä Rafeen. Rafella on oma konsulttifirma. Pinutik.net. Hän auttaa teitä tarvittaessa kädestä pitäen kaninkolon putoamisessa. Jos haluatte lukea aiheesta enemmän suomeksi, suosittelen alussa mainitsemaani Saifedean Amuksen Bitcoin-standardi-kirjaa. Se on saatavilla suomen kielellä osoitteesta consensus.network/shop. Jos tarvit joskus neuvoja, tai haluat vaan antaa meille palautetta, Twitteri ja Telegrammi toimii oikein hyvin yhteydenpitoon. Niko löytyy Twitteristä nimellä OmniFin tuplaajan lopussa ja Telegrammista N1KOFI. Muun saa yhteyden molemmista, tagillä kryptorafe. Ensi viikolla entistä syvemmälle kaninkoloon. Siihen saakka pysykää toksisina. Ladies and gentlemen. Tonight, we gather online as citizens of the world
to judge two experts in a critical debate. In this corner, the creator of centralized banking. Make some noise for Alexander Hamilton. And in this corner, the creator of the Bitcoin, the believer in the blockchain. Give it up for Satoshi Nakamoto. Mr. Hamilton, you may begin. Before we begin, everyone do me a favor and read a little thing I wrote called The Federalist Papers. Yeah. I explain how a nation's unlikely to survive without a strong central government to keep it alive. When I launched a central bank, Jefferson called me ill. Now you have my face to thank on every $10 bill. When America was cash-strapped, I pushed past that. Now some sicko makes crypto, and our nation backtracks. Decentralized currency, yes, I invented it. I'm sure many governments wish they had prevented it. Their national cash is how they keep control. But freedom to the people was my ultimate goal. Am I a pseudonym, a group of men? It doesn't even matter. Nope. I invented Bitcoin cause fiat is a disaster. A man from Japan or a damn hologram. I'm the reason open season on crypto began. Does anybody know what this crypto thing means? Nope. To me sounds like the new get broke quick scheme. Yeah, a bunch of fools from across the land investing in something they don't even understand. Buying Litecoin, Dash, Bitcoin, Dash. It's all gonna crash and be gone in a flash. All this unsupported money's an irrational prank. And I'll be laughing all the way to my national bank. Yeah, dude, super funny. As if banks these days still help people make money. The rich get richer and we follow like we're all sheep. The banks serve Wall Street, crypto serves all streets. The interest in crypto's on rapid ascent. What's your current interest? Like 0.5%? I'm sorry, the bank's gone past its peak. But I want info encrypted, not hacked and leaked. If this crypto system will be our salvation, it needs to be centralized, needs regulation. If our central database gets, how you say, hacked, insurance will just make a case to get your money back. Cause in fact, it's tracked, and the money leaves a trail. Central currency is strong, cryptocurrency is frail. Untraceable money? Wow, so clever. One typo in your address, now it's gone forever. It's frail, that's the essence of your lesson. Your money leaves a trail, yeah, a trail to a recession. A bunch of rich white guys made this system. Why would they ever change it when it made them rich men? Movie moguls fought hard against the VCR. Horse and buggy manufacturers all hated the car. So why would I take my advice from the banks? I don't need a bailout to survive. Thanks. The system is so broken, we need that crypto token. The system isn't broken, can we trust crypto tokens? It's gotta be centralized, decentralized, centralized, decentralized. We need control, free enterprise. Testify. Fiat's the way a government controls the populace. Government protects its people. All of this is obvious. They keep the peace, and so they keep control. You want us ruled by crypto miners no one even knows? Oh, it's that strong central government bit again. They protect people, but only their citizens. Crypto has no borders. It's a true global currency and censorship resistance for those who need it urgently. Banks earn trust by assuming liability. You know a key, we know the customer explicitly. Will the real Satoshi please stand up? Nope, you'll still be hiding when crypto busts. You don't need to trust the people, you just need to trust the code. Yeah. Every record's in the network, you're just one node. And when you find a flaw, there's a software update. Now try updating cash, go ahead, I'll wait. Wait, cash works, you immediately pay. Crypto's a far worse medium of exchange. Can't Bitcoin the dentist, nope. Can't Bitcoin my breakfast, nope. Can't even use Bitcoin at Bitcoin conventions. No currency starts with universal adoption. It takes time for places to make it an option. Plus billions of people don't have bank accounts. No savings, no interest, no checks to bounce. You're saving the world, but what's the price you're paying? The only change you're creating is climate change. Power grids spiking all across the land. Overheated, no one needs it, hope it all gets banned. From the king of paper currency, the hypocrisy. For bills and forms and triplicates, you're killing all the trees. Don't like my power usage? Stop targeting my rights. I own my purchase power and the market sets the price. It's gonna get real dark if this is crypto's night. They use your currency for crimes, that's your kryptonite. Most crime is done with Benjamins, not the blockchain. There's a reason most dollars carry traces of cocaine. Where's your proof of work? That's pure speculation. Yeah. Those darknet black markets need more regulation. The world's full of currencies and this one makes it worse. 180 now, Bitcoin's 181st. It's not the currency itself, it's the method, man. You can't build things that last without a central plan. Crypto is a balance to the centralized model. Cause things fall apart, the sensor cannot hodl. If you end up having problems, I feel bad for you, son. I got 99 problems, but a bit ain't one. Gun! Hold on, we are not having a duel.
That is the end of the debate. Now it's time for the people to choose who won. Let it be known in the comments below. My name is The Gift of Gab, and I am your host. Peace and love, y'all. Hey, what's up, guys? It's Epic Lloyd from Epic Rap Battles of History. What's up? I'm Timothy D'Aguero from YouTube stuff, Wild and Out stuff. Yeah, all that. What do you guys think about this crypto thing, huh? Do you trust it? Do you not? Leave us your opinion in the comments below. Let us know who you think won, and if you want to win some Bitcoin, leave a comment because we're going to be choosing a random person to win. I'm going to leave a comment. Check the rules and regulations in the description below, and thanks for watching.